Täällä näyttää siltä, kun sun sisko olisi ollut täällä viimeksi eilen. Ihan tyhmää pitää tällaista museata, mutta en mä oon pystynyt heittämään mitään pois. Täällä on mulle niin paljon muistoja. Hyviä ja vähemmän hyviä. Tää on kaikki, mitä Pirjasta on jäljellä. Mä oon tosi pahoillani, että sä oot menettänyt sulle tärkeän ihmisen vielä noin hirveellä tavalla. Munkin on vaikea välillä ymmärtää, että mun siskot Mia ja Sanni on poissa. Niin paljon vääryyttä. Ihmiset teki sen elämästä ihan helvettiä. Pystyn antaa ikinä semmoista anteeksi. Kannattaa kuitenkin yrittää. Mullakin on kokemusta katkeruudesta. Ja se on semmoinen musta suo, johon vajoo vaan syvemmälle. Mä ajattelin, että mä nostan itteni viinalla ylös sieltä suosta. Se ei tietenkään onnistunut, päinvastoin. Hirvittävistäkin tragedioista pääsee yli. Aikaa se vaatii. Ja kärsivällisyyttä. Mut mä oon tässä sun tukena. Aina kun sä tarvitset.